Mie en pyytänyt sinua siivoamaan. Mie en pyytänyt sinua tiskaamaan. En kollaamaan lunta. Mie tahoin, että sie kävisit ostamassa meille digiboksin. Sulla oli koko päivä aikaa. Sie hommaat sen digiboksi aamuun mennessä. Tai tämä oli tässä. Me muuta Tiinottekö Tampereelle tasa 9 reikä. Ei tarvitse jankuttaa. 9 reikä! Ja kuka ajaa? Se on 200 kilsaa suuntaansa. Niin jäikö sulle rahaa? Tehdään matkalla. Ai tehdään matkalla. Mie semmoista hunteerasin, jos me tulisi ostamaan digiboksi. Onko sulla HD-telekkari? Mie tarvii semmoisen, missä on timeshifti. Tuossa on tunnin timeshifti. 2 viritintä. Helvetin hyvä kuilmiin. Vai me käytettyä. Oli kyllä semmoista lööperiä, että eikä me puhalluteta koko kööri. Tuli pikku vuorossa major. Ylläri pylläri. Vaimo, älä ole. Meillä melkein kaikki laitteet on. Tarvittisiko kyytiä? Pääsis halvalla. Vaikka kaikki eivät niistä piittaa. Kerä kynttilät pois, emme tarvitse nyt romanttia. Toiko sen boksin? Siinä oli pari muuttujia. On meillä stereo, televisio, mikroaalto, uuni ja videonauri. Hauppaavasti. Niin on aivan kovana, kun minä vaan ajattelinkin sinua. Kokeile vaikka. Tämmönen häslinki yhdestä digiboksista.